Onks toi se Kaapo? Kuulitko mitä toi eilenkin viime viikonloppuun? No, sä et halua kuulla. Varmaan kerron sulle. Joo, Kaapo ja Kärkäsen verse varmaan kuuluu meistä jo ennen esittäytyminen nopeet. Pääsee himaan vetää perse 2020. Ylimielisyyskombo iski, tarjonnut lykin niin paljon juttuja, että koko talo otti switchi. Ennen miettinyt paljon, miten saatan kaiken toimii. Opiskelu hukkuu, firman mielessä ei oo voimia. Kiitän itteni kaikesta, mä oon paras. Viikko meidän lähön jälkeen koko koulu vajonnut alas, mut et siitäkään huolimat kato takas. Älä jätä mua please, kyllä nää hiukset kasvaa takas. 05 lähti, 08 tuli koulu, roadei käytävä täynnä. Kaka alkaa valuhousu, anna vinkin nyt kouluskenen muijille, et oo cool vaik meetkin koulun jälkeen drinkille. Teillä näyttää olevan pieni esitys päällä, olkaa kivoi kun Luisa, se on täällä, te taas täällä. Lasken tunnin matikkaa ja kello tikittää, luokan takajonneet ES lipitää. Tehtävä JV1, ajatuksen kanssa kerää, katon ero, se ei oo onnistunut tähän päivään herää. Kävelen kakkosten ohi, pitäis te haju vedän kalepää, kuuleva paskoi juttui, en iso mitään perää. Kuka ottais oman haltuun, en keksi yhtään ketään, ainoa Kärkkäisen Samu, mut muut vois lähteä vetää. 8 aamu ja matikkaa, heti alkaa vituttaa, nänä roudit koulus, tekis ne mieli tiputtaa. Akke tulee valmistuu, juu vittu näinpä, milloin mä maksan takas, se on 15. päivä. Vuoden isoin pettymys, jos venaat vaan hetke. Haen matikasta älä, mut eka kirjoitan tän verse, kaunit kikkarat pääs, eikä ees oo permist. Enkus tuli B, mut syy ei löydy mervist. Käytävät kauniit, melkein lentää perhosi. Meil enemmän naisia ku Ake enkus nelosia. Vena, toi ei se on mahdollista. Tää oli täs nyt tulee vika riimi. Poisutas koulus tyylikkäs, antaa lauttanut myy biittiin. Mä ja Salkku hyppätää nyt mikkiin. Ei olla kun olla kasit, ei meil oo feikki drippii. Tanskas jengi sai mä Gregorilta tykkii. Heti seuraavana pyönä lähetti jo nykkii. Uus vuos koulussa sai taas starttii. Siksi piti laittaa auto opejen parkkiin. Jouni jaksaa siitä meille jauhaa. Ja meidän luureihin Vilma Vesta ei pauhaa. Ne sanoo, että koulusopetus riittää. Siitä meidän pitää Simo ja teit kiittää. Kaikilta ollaan saatu oppeja omiin, mut niitä jälkeen tarvii aina ihan hemon lomia. Nyt on tulevaisuus auki, mut tää maailma kuin yksi iso tauti. Jengi haluu kaiken, mut on pääst vaan laiski. Niiden pitäis oppii töitä oikeesti paiskii. Ne viikuu, voit nyt tuu kissu suun. Ei natsa et kun vessoihin tuu. Siellä haisee yli 20 eri marjaa. Ysit voisitte käyttää sitä hammasharjaa. Mä olin pitkä melinaan matikan kursseille, en ymmärtänyt mikä on muuttuja. Unohin se heti kun ykköset alkoi kyselee luukkoja. Kakkoset pääsee kohta irkkuun joraa. Ja toivoikkaana luulee että pääsee siellä skoraa. Mut taitoja siihen ei vielä löydy. Lähtekää takas sana, heittää lisää löylyy. Mitä nukis kävi, se tietää ollut. Menestys on mulle ainoa tapa. Vuosi sit, se mulle avas kapa. 100, lasissa ei riitä. Täytyy vaan oikeita ihmisiä kiittää. Olin köyhä nyt koko skuodi flippaa. Tyly alah ja meistä diggaa. Mä sanoin sille suoraan mut silti semmoista fiilaa. Nopea hetki meidän alavessa hiisaa. Flow laitoinen koitetaan stiilaa. Six pack vaikka kuppi täynnä liilaa. Big stacks välit tuntuu et on liikaa. Ake päivittäin 08 vaan chigaa. All facts silti käppä näille 12. All real mä puhun pelkki faktoi. Lykibisis kirjat dikkii, mut mä haluun tikkii. Kävelen käytävällä enää yhtä sikkii. Miku passa biittii, et sä halu beefii. Popataan parit ei koke tonni diippii. Shoutout Väinö, pitkä matka kuljettu. Luulettu, ettei kumpikaan mestikin valmistu. Vaikka sanoin että onnistun, ei kukaan luottanut. Vaikka vähän bles me ollaan tunnel aina grandettu. Noniin, let's go. Semi gangsta biitti, mut mä oon rehellinen. Metsi asustele larusseli, oon onnellinen. Blessattu lyhyellä koulumatkalla ja himmel lihas massa. Siihen päälle vielä ihan vitun isol massikassa. Steppaan koulu ovist ineen, fiilis ylivertainen. Viime illasta ollaan vieläkin ihan hemo sekanne. Siitä huolimatta fitti helpost kaikista kovin. Siks nää mimmit tarttuu muhun niinku oisi joku Robin. Ihan tosi homma, ei sit tarvi keskustella. Saan kaikkien naisten päät kääntyy tääl jätti hauiksella. Odotuksista huolimatta hissas tällän kirjoitin. Kiitos Salovaara, jonka ansiosta sen saavuttiin.
Nyt alkaa riittää tää oma hyvyyden gleisaaminen. Vaikka kommentaa tää flow mun riimeis ihan täydellinen. Loput riimeist omistettu koulun nuoremmille. Älä suutu, koska on oikeesti tosi kiltti ja viileä. Nää ykköset tulee tänne jotain bossia esittää. Mut herätkää, jotte ette vakuuta yhtä ketään. Varsinkaan Mr. Bulk, eli itse maiton mies. Kaikki näkee, et haet hyväksyntää, ain kainalot hies. Nää jätkät kelaa, et Sami mei kompressio paidal. Vaik babyfacein perusteella pitäis legit pukee vaival. Teijät näkiessä valahtaa naama Lenni Virne. Kun käy tävällä, te säteilee hitomoinen kringe. 07 on hyvä meno, mut ollaan yrrehellisiä. Abeihin verrattuna ootte ihan eilisiä. Jätkät kaikki samasta muotista polopaidat päällä. Älkää legit levittääkö tota meisin tyyli täällä. Polkasista 4 on tehty dunia, kurssikokeita ja esityksiä, verta hikeä ja paljon kyneliä. Täältä on tehty paljon ystäviä, jos sä et duna, niin sisä ei safka. Se on ilmiselvä, se on vaan se fakta. Täydellisyyttä ei oo olemassa, jos et vila pilkku, niin et oo paraska. Täällä mun viisata on jakamassa, älä petä tapata varasta. Miksi asia on pystyy ja toinen on jaksa, menestykseen on pitkä tää matka. 248, miten äijän malla, mä nousin ylös enkä koske enää falla. Todellisuus hittaa kova ku tykki, 2 älyn kota mun on vaan 1 lykki. YHTEISÖ, mulla on mun takan koko yhteisö. YHTEISÖ, mulla on mun takan koko yhteisö. KVL, LYK, Latasarjan yhteiskoulu paras on. KVL, LYK, Latasarjan yhteiskoulu paras on. YHTEISÖ, mulla on mun takan koko yhteisö. YHTEISÖ, mulla on mun takan koko yhteisö. KVL, LYK, Latasarjan yhteiskoulu paras on. KVL, LYK, Latasarjan yhteiskoulu paras. Men dribblaa kun Messi ja syötä kun Pogba ja skillaa kun Neymar ja puskee kun Drogba. Äijä on prime, se kuka voi stoppaa, tää piano laulaa ja massokin poppa. Life on sattuma, me heitä noppa. Life on osaket, räisää dromppa. Life on makea, ei tarvitse kosta. Life on rauhallista, olivin noksa. Jotkut vaan juoruille hämmentää soppa. Mikä on fake ja mikä on totta. Opettajat antaa katseita äksyjä, kos sulla on rästejä. Me tekee läksyjä. Kaikenlaista on elämä sopittu. Duunit on tehty ja sonat on soinnittu. Tee kaiken kunnolla, tee mitä sovittu. Laki on päässä ja käännös on tunnistus. Luisa plus Aava, rähdys vaan. Mä käytän vill, ei sun tarvi kato maaha. 3 vuotta koulus, pois alta. Stockholm Steel, aikakauden vuoro ottaa valta. Juoran jälkeen odes kohta päästään lähtee. Kakkaroitten määrästä koululle 10 tähteä. Milloin vinon katto minne teille riittää? Ootte aikuisi koht, menkää urheilee vaik hiihtää. Käytävät ahtaat, mikin tunkeutuu mun naamaa. Vessa ei pääse, tilakee mut vaihtopaikkaa. Täs Luisa, on kiva, en pure. Käytät vapea ja mietit, miksi sun murrosikä ei tule. Mä oon Aava, ujo ja söpö. Sori, opet skipaan kouluun, mulla on ikuinen pöpö. Koulusta lähtö sattuu, kelle pitäis antaa vastuu. Ota vastuu, ota vastuu, ota vastuu. Sun muija ladalla dispoiko, ota vastuu. Ota vastuu, ota vastuu. Tää mis